taas tavataan tällä kertaa Mirage. Yes. Pistooli olisi varmaan se 3Z70 juttu. Me tehdään Dessu tässä välissä. Kyllä me tehdään se toinenkin, mutta me tehdään sen jälkeenpäin. Okei. Sainpas. Lagaaks tää vai luuleks mä vaan? Musta tuntuu, että lagaa. Smoketikon tomukas. Ei. Ei! Lisää suomalaisia. Eikö osu toista kertaa? Eikö? Ei. Päänäkös jo. Okei. Siihen osuin kerran. Kaikkea osuu kerran. Sit kuolee. Mistä? Saimas. Saimas. Sama jätkä kuolee aina. Siellä on monta jätkää. Osuin kerran, mutta ei auta. Etkö? Niin, mulla tulikin semmonen mieleen, että tuolla oli jätkä, mut... Oh, fuck. Mistä vittu? Ei, mä en osunut kertaakaan, se oli vieressä. Mä ammun joka kerta ohi. Tää on epäreilua. Se pitää nyt kuolla joku. Ai. No. Hei, tää jätkä sai mut ekaa kertaa. Joo. Ihan niinku osuis. Ihan niinku osuu hyvin. No, en mä nyt kaikkea voi saada, jos tommonen pelle tulee mun selän taakse. Hei, mitä vittua? Hei, joo, ihan niinku se ois ampunut edes sul kaikki ohi siitä vierestä. Ihan niinku toi ois ampunut kaikki ohi tosta. Vittu. Ei vois vituttaa enempää. Tää Dessu ei osu siis niinku yhtään vitu mihinkään. Osua se saatana. Se on paikallani eikä se osu. Häiritsee. Yksi hit. Take it in biatch. Ei sitten. Perkele, kun se lähti menemään. Ihan kun osuisi hyvin. Mikä helvetin logi siihen nyt tuli? Hei, oikeesti! Montaks kertaa tohon jätkää pitää ampua, et se kuolee? Siis kerran osui rintaan tyyliin ja 40 lämää. Niin, se osuus. Perkele. Tuolla on jätkä. Saisko se? Ei, tää nyt on reilu, kun tää jätkä tulee mun naama eteen. Silloin kun mä ammun tuolta kaukaa yhteen jätkään, niin vittu. Osuus. Tuossa on jätkä. Joo, sit mä ammun kilsan ohi ja sit siellä vielä Mag 7. Kui geija se. Siis kui helppoa se itse asiassa. Se on kerran osut lähet, niin se on aina Dela. No joo, ei ollut hirveän vaikea shotti, mutta voiko se nyt silti voida olla ampumatta joskus edes? Ei jumalauta, tää on homo jätkää. Okei.
Nyt se pöllis, kun mulla oli helppo. Mm, 2 hitteä. 4 HP. Vittu. Ois näin vittuun onnettomia ihmisiä. Ne vetää aina näillä aseilla ihan sen takia vain. Te voitte. Sitten on ihan paska eikä se osu tuolla shotgunillakaan mihin. Hei, haistaa vittuu! Fuck you guy! Yeah, fuck you. Yeah, motherfucking nigga, shut the fuck up! Okay. No niin, nyt ne tulee sieltä suunnasta, mihin mä ammun. Osuu. Melkein ainakin. Ai! Voisitko olla ampumatta? Sattuu erittäin hyvin paljon. Juu. Jouhu. Tuot tulee ihan 100 varmaan jätkiä. Ei, silloin oli joku Mag 7 kädesty yli. Pelottava. Tuolla on jätkä, mä en halua tappaa sinua. What? What? Tää oli sairas. Tulee vaan se. Hups. Sorry. Mä osuin. Hehe. Joo, niin varmaan. Ja niin kun sä osuisit johonkin, mikä pois? Niitä tuli varmaan 10. Mä sanoin, ei. No, nyt kill me. Biatch. Osuu. Ei, et ammu. Nobo. Niin nobo jätkää. Osu. Gei. Tästä lähtee. Ikkunasta ensimmäinen ei. Noniin, nyt lähtee. Tuot tulee. En se minä ollut. Mikä vittu amput on tuolta? En tiedä. Tule nyt. Yes! Cheat! Dude, you cheat! Mä oon silleen... dude. Yeah, fucking cheat. You so noob! Toi oli ihan hyvä. Okei, se käyttää aseet, millä voi osua. Dessu on ihan vitu OPs, kun osaa ampua. Mä en osaa. Montaks mä... Ei yhtään osuma! Ei varmaan joo, hei! Ihan niinku ei ois osunut. Haista vittu. Missä se on? Black Brown. Mene pois! Too much gays over here. Se on niin perse, että 3 jätkää tulee eri suunnista. Sitten on silleen, napa kuoli tähän. Vittu se ampuu. Ikävästi ampuukin. Paljon. 3 hittiä, 80. Vittu kun omat ampuu, niin pelkää niin saatavasti, että se olisi niinku vihollinen. No niin, nyt lähtee tuot. Ei. Osuma. Siihen osus 1. Nonni. Toinen olisi riittänyt tappoon, kun ei osu. Pulla. Mikä pulla? Helvetti, se oli härö hitti oli. Se oli liian pulla. Ei se nyt voi osua sillä, mä vaan juoksee. Piu, hedu. Osuma.
Oh, kolmanneksi Dessul. Oh, take it, biatch. Kuka oli ensimmäinen? Piste empty vai? Ei. Ai mitä? Igor Boikken. Joo, kiitos ja nähdään ensi kerralla.